valmiina pelaamaan. Naiset ja herrat, oikealla puolellani Jannika Monberg ja Julia Salonen Suomesta. Ja vasemmalla puolellani Sonja Pekkola, Iina-Lotta Suutarinen myös Suomesta. Jannika. Jannika Monberg syöttää Iina-Lotta Suutariselle. Tasan nolla. Pelatko? Virhe. 1-0. Kaksi, nolla. Syötävaihto. 1-2. Syötävaihto. 3-1. Syötävaihto. 2-3. Tasan. 3. Neljä, kolme. Vire, syötävaihto, tasan, neljä. Syötävaihto. 5-4. Syötevaihto. Tasan. 5. Kuusi, viisi. Virhe. Syötä vai? Tasan, 6. Syötä vai? 7-6. Syötä vai? Tasan. 7. Naisten nelipeliä, women's doubles. Kenttä 4, court 4, Rantalainen. Liitsi, Inc. Taiwan, Chinese Taipei.
Anastasia Kudikova, Anastasia Shapovalova, Venäjä, Russia. Tuomari, umpire, 8-6. Syöttötuomari, serving judge, Eva Zeynek. Syötä vai? Tasan, 8. Syötä vai? 9-8. Kymmenen, 8. Syötä vai? 9. 10. Tasan. 10. Syötä vai? 11-10 tauko. Kenttä 3 Ilmarin, 20 sekuntia, 20 sekuntia. Yksitoista, 10, pelattu. Kaksitoista, 10. Syötä vai? 11-12. Syötä vai? 13-11. Syötä vai? 12-14. Kolmetoista, 14.
down to the meeting point. Julia sinne itse, naisurra, out, yes. Syötä vaihto. 15, 13. Syötä vai? 14, 15. Syötä vai? 16. Syötä vai 15, 16. Syötä vai 17, 15. Kahdeksantoista, 15. Yhdeksäntoista, 15. Kaksikymmentä, eräpallo, 15. Erä. Ensimmäisen erän voittivat Sonja Pekkola ja Inalotta Suutari, 21-15. Joo, eikö ole? Joo. Jotenkin myös on samaa. Ja sitten kuitenkin naiset on, että kaikki on vaaleita. Kaikki on vaaleita. Enemmän tai vähän luonnollisesti. Kyllä. Myös valmentaja. Mun mielestä se on tyhjä. Kaikki tää kakkoset, jotka on kentää. Vähän niinku rikkoa noin viime tuomareille. Nyt on tavallaan vähän ulkopuolella. Ne on vähän joo. Thank you.
laukaus siellä. Iina-Lotta syöttää. Näin. Ja vastaanottaa Julia. Noin. Ja toinen erä. Tasan nolla. Pelat. Yksi. Nolla. Kaksi, nolla. Following players, please come to the meeting point. Syötävaihto. Next on yksi, Bursu. Kaksi. Lil, Jakura, Rianto, Jakko. Please come to the meeting point. Tasan, kaksi. Kolme, kaksi. Syötävaihto, tasan, kolme. Neljä, kolme. Malaysia, Malaysia, Teresa Kavikova, Czechki, Czech Republic. Versus Spain, Yupo, Buti, Jun, Taiwan, Chinese, Taipei. Tuomari, umpire, Red Bok. Svetu Tuomari, service judge, Pekka Saarinen. Syötön vai? Neljä, viisi. Syötön vai? Kuusi, neljä. Seitsemän, neljä. Syötä vai? Viisi, seitsemän. Syötön vaihto, kahdeksan, viisi. Following players, please come to the meeting point. Nina Vitlova, Victoria Orobeva. Yhdeksän. Melbourne, Marie-Louise Steppenberg. Please come to the meeting point. Out. Syötävaihto. Kuusi, yhdeksän. Syötävaihto. Kymmenen, kuusi. Syötävaihto. Seitsemän, kymmenen. Sitten vaihto 11.7. Tauko.
11, 7, pelat. Ja Fura, please come to the missing point. 12, 7. Kolmetoista, seitsemän. 14, 7. 15, 7. 16, 7. Syötä vai 8, 16. 17, 8. 18, 8. Kenttä 5, court 5, for show. Nina Bilbova, Victoria Barovila, Venäjä, Russia, Elisa Melga, Marie Vincenzen, Tanska, Denmark. Tuomari, umpire, Eino Väisänen, syötä tuomari, service judge. Syötä vai? 9, 18. 19, 9. 10, 19. 20. Ottelupallo 10. Erä. Kiitos. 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 Ottelu voittivat Sonja Pekkola ja Inna-Lotta Suutarinen 21-15, 21-10.
Thank you.